No niin, nyt lähtee uusi live-lähetys käyntiin. GoPron sovellukseen pitäisi tosiaan tulla tämän kerran höpöttelyt. Eilen teinkin tonne YouTubeen. Se katkesi, kun siinä oli se wifi-yhteys käytössä. Vähän kun poistui asunnon ulkopuolelle, niin se pätkä sitten siinä vaiheessa. Nyt mä ajattelin, että mä menen tuonne GoPron palveluun. Mä en tiedä, miten se käytännössä toimii, mutta sinne GoPron nettisivuille tulisi tämä materiaali. Ilmeisesti se tallentaa sen myös puhelimeen. Tässä itse asiassa mä katson niin nyt nettisivustoa, niin siellä on tämä, ei ole seuraajia siellä, mutta YouTube-kanavalla ainakin mulla on, niin se eilinen oli ihan ok. Katsotaan, mä otan vielä Facebookinkin tästä mainoksen, niin katsotaan, eksikö kukaan katsomaan. Kämpillä kuitenkin, ja tässä mietin, että pitäisikö käydä lenkillä. Ehkä meidän on niin hieno aurinkoinen keli taas, että senkin takia kannattaa mennä ulos. Polvioperaatiosta sitten se kohta viikko. Tänään on torstai, viime viikon perjantaina leikattiin, että sen verran kulunut sitä aikaa. Tikit vähän kiristää vielä, mutta polvi rupeaa jo. Ei tässä näy sen kummemmin täältä housunpuntin läpi, mutta pieni haava tossa. Sitten kaksi tähystysreikää, niin rupeaa olemaan haava kunnossa, enkä siihen enää muuta haavateippiä on vaan laittanut, että silleen niin kuin rupeaa paremmalla mallilla olemaan. Mutta koitan pitää itteni aktiivisena 4 viikon sairausloma-aikana, että koitan kävellä ja puuhastella kaiken näköistä. Harrastuksilla nyt on aikaa. Ja sitten ainakin näitä YouTube-videohommeleita tulee tehtyä aika paljon. Päivittäin jotain melkein. Kokeilen tätä YouTube joku GoPro liveä nyt sitten. Jos se ei hirveän hyvin onnistu, niin mä saatan laittaa sen myös tonne YouTube-kanavalle sitten tämän saman videon. Tässä vähän esittelen parvekkeita maisemia tonne Jyväsjärvelle päin. Kissa täällä on odottelemassa. Herra Hattu katselee tonne Jyväsjärvelle päin, missä tosiaan on tuolla tuo remontti, eli se pyörätien levennys menossa. Vähän kaukana tuolla näkyy, mutta siellä tosiaan työkone tekee työtä, ne leventää se parilla metrillä pyörätietä. Sinne menee just nyt tommonen iso kuorma-auto. Sitten pyörätietä pitkin saattaa näkyä tuossa hyvin kaukana, mutta vievät sitä kivimurskaa sitten sinne, missä sillä hetkellä työskentelevät. Niin. Pitäis vaan valmista siitä syyskuun loppuun mennessä. Maratonhan on puolessa välissä suunnilleen, ja SM-maratonkin tänä vuonna, että toivotaan, että olisi mallillaan sitten tuo pyörätie. Tuossa nyt on noin 4 kilometriä matkaa Rauhanlahden voimalaitoksella tuonne Lutakkoon Saumannin linnalle. Se 4 kilsaa vissiin, että semmonen aika iso remontti. Eli tuo pyörätien levennys on käynnissä. Täältä on niin hienot kelit, niin varmaan tosiaan lenkille tulisi kohta lähteä köpöttelemään semmoinen kilometri, mitä mä tässä nyt oon viime aikoina kävellyt. Kilsavauhtikin on parantunut. Se oli 25 minuuttia kilsalla, nyt se on alle 20, että hyvään suuntaan menossa. Kohta se on alle 15. Niin. Sitten keppiä on vielä käyttänyt, mutta kohta senkin voi jättää pois. Mutta tässä pyörä odottelee tuolla täällä käyttöänsä. Cyclecenterissä Tomi Kannolta hankittu Cervelo
mikä tää nyt oli, R5. Sama millä Tadej Pogacar ajelee Ranskan ympäri, ja tuommoinen tärräkin tuli tuohon hommattua. Sähkövaihteet, Sravin red vaihteet, hiilikuidullinen. Se odottaa tuossa tota käyttäjäänsä sitten. En tiedä. Sitten kai tuo pyörätiet saada ehkä hiekat poistettua. Sulla lumi sitä ennen pois, niin sitten pääsis tota baanalle. Tällä leikatullakin polvella sitten saa pyöräillä siinä vaiheessa, kun se digit on ainakin poistettu ja kestää niinku rasitusta. Mutta muutama viikko vielä menee. Tämmönen live-lähetys tänne GoProhon tässä tota vaiheessa. Katsotaan, 5 minuuttia mennyt, niin voidaan varmaan laittaa poikki sitten tämä lähetys. Ei muuta kuin hyvät päivän jatkot. Morjesta. Tuosta puhelimesta täältä sovelluksesta. Tuosta näkyy, niin painetaan pois pysäytyspainiketta.